kohta alkaa keuraisukaa. Ja tässä on yksi kilpailun ennakkosuosikki tämän päivän ykköspalkka. Mä otan tästä karista kiinni selän ja mä pysyn siinä ja loppusuoralla tehdään ratkaisu. Joo. Pitäisköhän mun jättää loppusuoralle pestä sut, kun sä aina sitä loppusuorasta sä puhut. Sä et pärjää siinä. Sulla on pitkiä lihassoluja mulla nopein. Mikä on taktiikkasi tämän päivän kilpailussa? Mä ajattelin vaan näyttää nätiltä tänään, kun mä kävin kosmetologilla ihan tätä kisaa varten. Entäs jos voitat tai häviät ja joudut juomaan special pauku? Sitten kisajärjestäjä saa heittää mut himaa. Ei. Ja juossa sieltä kohti. Perseet olalle. Eikä! Nyt on Annella perseet olalla. Laitaanko meidän nakit silmiin? No, mitäs täällä tapahtuu? Eikö saanut sinne päin mennä? Kuka voittaa? Ei kukaan. Ei kukaan tunnista. Ei me voiteta, kun me tullaan kaikki samaan aikaan maalle. Kaikki vaan passaa, niin pakkittelee. Okei, are you ready? Yeah. Paikko on valmiit, hep! Lähtekää jo. Mä teen Frankin. No sinne he rynnistä. Kuka voittaa? Voittaako sun isi? Rytinä ja ryske kuuluu, sieltä tullaan. Ja sieltä tulee kärjessä tällä hetkellä on Hannu Airila. Ja kengän nauhojakin on aika sitoa. Tämähän on tämä on niin helppoa. Joillekin tämä voittaminen on niin helppoa. Ja sieltä toisena tulee Karl Johan. Ja Petteri vastaa neljäntenä. Tämä on yllättävää. Domino taistelee! Petteri oli vasta neljäntenä väliaikarastilla. Mitäs ajattelet siitä? Se ei varmaan nyt sitten aio voittaa. Aha, taktinen. Niin. Että se joudu juomaan sitä paukkua. Tämän äijä sijoittui toiseksi. Fanfaarin. Se oli jo puoli kilometriä liian pitkä. Mä yritin etsiä ylityspaikkaa ja sitten tuolta. Joo. Mitäs, missä te jäisitte? Täällä. Täällä välillä. Mut se oli täysin taktista. Ei, Petteri luo spesia sonkin. Nenästä kiinni. Se on mennyt yhdellä huipulla. Ja täällä sairasosastolla. Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Nilkka meni. Onko se nilkka? On kyllä. Nilkka tuolla ja polvi ja jalka. Sitten nyrjähti pää. Pää nyrjähti, mutta se tapahtui 32 vuotta sitten. Joo, jotakuinkin kyllä.
Mutta onneksi jaksoi vielä pitää ton ruman miehen takaa. Raisun spesiaal. Siinä on vähän kipulääkettä. Hyi helvetti! Mitä tärpettiä? Mitä? Ruistuttaa samppanen. Meillä ei taida olla mitään kuin tässä autossa. Noo, hehe! Tari voi sitten opetella suunnistamaan huomiseksi vähän sitä vauhtia, että pysyy perässä.